Ruumi on siellä vielä. Jep. Selvisi. No niin, I'm back. Headshotteja vaan. Jep. Mä räjäytän noin. Nikola pois. Aga. Nice. Oi oi oi. Cool. Huhhuh. Kyllä. Tässä on aika... Tää on niinku hieno, mitä tässä... Miten maailma tässä voi niinku tuhota. Tulee ympäristöä siis. Joo, tää on niinku... Tähän on niinku tehty tää fysiikkaa tavallaan niinku... Tehty silleen, että tässä pystyy leikkiin paljon tämän tällä niinku. Jep. Tähän sai just ihan huippuarvostelut tästä niinku fysiikasta, mikä tässä on tässä pelissä. Kieliä... hei, mä lakasin! Sä voit hakata se. Yes. Mä lakasin eteenpäin vaan. Vittu. Ui vitsi, näitä on paljon täällä. Tässä luisuu. Syöttää räjähtäviä tynnyreitä, kattokaa. Mestari tekee. Okei, prima! Kattokaa ja oppikaa. Oi. Oi! Nice! Laatikoita. Ja neljäluotia aseessa. Ota vaan toi, se laatikko tosta. Ota hetki. Paljon sulla muuta nyt? Mä tiputan sulle lippaa. Keski. Oh, tynnyri räjähti. Voitko se granaattikin? Voitko käyttää sitä? Joo. Palavia tynnyreitä. Sukeltakaa! Oikealta ylhäältä ylös. Mä lagaan ilmeisesti tätä. Joo, mä lagaan ihan törkeästi. Vartynri. No okei, okay, totta tässä tämän verran platformausta. Joo, tää oli. Pientä vaan. No tää aika pientä joo, edelliseen verrattuna. Jep. Ja sitten tässä on tämmönen putsle.
Okei, mä lagaan sitten ihan mukavasti. Okei, no toivotaan, että se helpottaa kohta. Niin, sitten vaan speed jumpilla. Ei, shifti pohjaa ja sitten hyppy siinä. No. Voi. Nyt tää alko. Mulla on muuten vaan... Flippeni, mulla on vajaa lipas, onks teillä tasata ammattia? No niin. Joo, mä voin... Mä voin pudottaa... Mulla on... Tuolla on ihan hirveesti kuteja. Mulla on 18. Kiitos. Mulla on... mulla on 34 yhteensä. Jos pistätte kursorin kaverin kohdan, niin siinä näkyy prosentteina toi. Aa, niinpä onkin joo. Miten toi HP joo? Niin onks se, niin se on HP? Joo, se on HP. Pistooli, siinä on luodit. Se on HP. Siinä on alla, pienellä, pistoolin kuva tulee ja sitten niinku luodit. Mm, eikö niin onkin joo? Mulla ei tullu. Joo, jos menet lähelle. Oi vittu! Taisteluhelikopteri. Jos menee lähelle, niin sen näkee. Jep, joo, pitää asuttaa tyttyyn kun... Meillä ei oo varusteita ottamiseen alas. Pitää vaan päästä. Joo, pitää juosta vaan. Semmolla vaan. Go, go, go! Ui sakri. Tää ovesta vaan. Mikä ei oo tynnyreitä sun. I'm through. Yes. Tässä on tikapuut ja sitten tänne menee yks käy. Lisää luoteja. Hetkinen. Toivas hetki. Ja ravinkikka. Jaa, täällä on tämmönen kaveri. He's dead, Jim. Vähän näen tänne. Joo, tää on vähän kyllä. Ai se pitää, ampua. Okei. Okay. Täällä on medkittejä ja... Ja räjähtävää. Medkittejä löytyy. Oliko siellä räjähtävä tynnyri? Mä tarvin parnakleja. Okei, okay, sä, joo. Sä hoidat sen. Muut normaalit tynnyrit ne vaan ottaa suunsa ja sitten ne tiputtaa, kun ei tuva. Pari kertaa. Yes, dead. Mennäänkö me tänne vai sitten alas? Hyvä, hyvä, hyvä. Mennään vaan. Kumpaan? Mä oon tänne, joo. Mä luulisin, että tänne pitää mennä. Come me while you load. Tää tulee ylös, täällä on lisää.
toinen tynnyri. Siinä on kameradroidi. Vasemmalle pääsee tänne ylös. Oi saakeli, sieltä tulee luotia heti. Avoittaa vähän hiiliä. Mistä teillä on? Tossa, tossa hiilinjäs. Voitte hiilata mua. Sä et... pystyisitkö sä hiilaan toista? Vai. Oho. Panakaa hoota vaan, niin sitten voi hiilata. Kattokaa mua ja panakaa hoota. Teillä on 100%. Aaaaaa! Okei. Okay. Joo joo, mä en tiennykään, että mä en voi. Civil protection is onto us. We're tearing up the railroad, covering our tracks. Looks like you're going to be the last one through. Underground railroad. I'm glad you're the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance. Sounds like they're calling in every CP unit in City 17. Now they're flooding the areas up ahead with manhacks. You better get going before they sweep through here. Oh shit! Too late! Oho! Nice. Sellaisia kipoja. Ammuksia ihan kiva. Mulla on sitä helvisti pistoon luote, että... Saa antaa. Joo, mulla on kanssa aika hyvin. Mulle saa antaa. Tarvit sä, Rami? Aina kaksi. Ammuksia. Joo, kiitos. Ui, varokaa, aikaa mulla tynnyrätä. Ui, saakeli. Just, oo, loka! Juurikin näin. Normikaasun ryhmän meininkiä. aika veristä jälkeen. Ootas mä hiilaan sua. Mä pystyn hiilaan, eikö mulle medkittejä ollenkaan enää? Kyllä. Niin on finite resource. Täällä on pari medkittiä. Ja ammuksia. Mäkin löysin jo täältä. Täällä on medkittiä. Nice. Oi, täällä sai SMG. Se. Lyppeni, tuu tänne kellariin. Tää SMG, hyvä. Oota. Tää SMG. Kato G-mäni täällä, mitä helvettiä? Sulla tänä viemäni sua kattoo mit. Se on arvioimassa sua. Mä tukin paikkaa. Mä jää. Mä edes tossa. Katos. Joo. Et pitänyt kun sä ammuis sitä pari kertaa. Lyppeni löysi jotain. Mä olisin tämmösen salaisen käytävän täältä. Oo! Ui vittu! Uhka vai mahdollisuus? Manhackia täällä. Mahdollisuus! Oi, nyt löyty!
Oi jumma! Aika hyvä, aika hyvä. No niin, nyt päästiin asiaan. Okei, tää oli mahdollisuus. Aina kannattaa explodeta. Jep. Vihollisia. Ampu mua selkään. Sitten täällä oli surkastama tasohyppelyä. No voi paska. Tässä on tämmönen... on toinen päivä. Otte tänkin. Aaaa, se nyt lisää. Lisää luuttia. Näes. Ui saakeli! Se oli tämmönen yllätys. No löysit zombien myös. Sun takana, henki. Joo, okei. Mä myös otta granaatteja, mulla on nyt 7. Ei kun 3. Kerro. Mulla on 3 granaattia mukana. Mulla on SMG kanssa. Mikäs tämä juttu? Onks tässä tasohyppely nyt sitten? Ilmeisesti joo. Hetkinen. Tästä niinku sit vaan niinku jotenkin tonne se hetkinen. Tuo on tikkaa toisella puolella. Tää saattaa olla periaatteessa. Täällä mennään joo täältä alhaalta. Täällä tota ihan alhaalta pitää mennä. Joo täällä alhaalla. Alhaalla joo. Jätkä juoksee pohjaa pitkin. Cover me while I reload. Mulla on sitten 9 HP, että pystyykö joku hiilaa, onks teillä metkit? Mulla on 7. Take this med kit. Yes. Ai kun hetkinen, mä tyräsin vaan rami. Sori. Hiilasin vaan rami. No ei mitään. Lisää vettä. Oi. Lisää luuttia löytyy. Aina kannattaa explodeta. Olin. Ei,
Joo. Haluan kääntää kaikki kolot. Juu, sopii ihan se. Kopteri. Joskin. Kaasuryhmä ei pysäytä mikään. Paitsi kaasuvat seinät. Räjähtävät tynnyrt. Ja moni muu normaali. Älkää ampua. Ei ole täällä. Tämän häkkiä. Ja pakkaa. Saakeli! Rami taisi menettää hengen tässä. Mä olin suomasti tehnyttiin ihan säikähdyksellä, mutta Rami taisi kuulla. Mä oon jumissa. Onks sä hetkinen? Mikä vittu? Pitäisikö täältä päästä? Eiku. Mistä me tultiin? Me tultiin ylhäältä. Eikö niin? Joo. Joo, me tultiin... Joo. Eli varmaan tänne sitten. Siinä on putki, joo. Tää pitäis jotenkin tää vesi saa tota... Täyt. Ei löyty. No. Tulkaa vaan digapuille ylemmäs ja hypätkää tähän putken päälle. Niin tota noin, niin täällä pääsee tommoseen ilmastonikanavaan. Aaaa, niin täältä. Tai niin mä luulisin, että pääsee. Oot. Ei kun hei, tonnehan pääsee, kato tonne. Oo. Vai hetkinen, tultiinko me tuolta? Tultiinko me tuolta vai siis? Mennään tuonne, mihin mä osoitan nytten, niin varmaan tullaan tuolta ilmastonikanavasta takaisin tänne. Täällä on ilmastonikanava, mistä kannattaisi mennä. Miksi mä hyppäsin tähän näin? Mä tiedän, miksi mä tipahdan. Kaikki ok? Päästään miten? Oota. Yes, ei!
Hyvä. Jotain. Hetkinen. Jos mä saan tätä. Tässä on tää ventteli tässä. Ah, siellä oli ventteli. Okei, mä en miten löytänyt sitä. Nice. Hetkinen, onkohan tätä jos lopulla jotain? Apua. Mistä ammutaan? Tää ylhäällä ammutaan oli. Okei. Mä sukean siihen tänne toiselle puolelle. Vaan ohi. Ei ikinä ole ohi. Tuossa nyt tuli tämmönen pienimuotoinen silmä. Joo. Siitä pääsee ylös. Kas niin. Jees, mun on pikkuhiljaa alettava lopettelemaan. Joo. Okei. Mä oon vähän heikossa HP:ssä. Hidasta vähän. Mä oon hiilatus. Here, patch yourself up! Mä en pitää lootia kerätä. Mä en häkkiä. Kieliä. Mä heitän granaatin sinne. Gah, my arm! No joo. Tiputti tynnyri sun pään päälle. Ouch. Take this medkit. Ikävä olento. Here, have a medkit. Take a vähän hiiveä, Andrew. Take this medkit. Thanks.
Laihinko se hiiliä yhteen? Ei oo yhtään valitettavasti. Täällä on kriminallisten tukikohta. Mitä se toisella puolella muuten oli? Siellä, hetkinen, joo. Täällä oli meidän kentti. Siellä on, muistaakseni oli vielä enemmänkin metki. Ai siellä on se puolella. Voidaan mennä eteenpäin. Täällä on yksi metki, joo. Joo. Miten siellä toisella puolella siis oli? En mä tiedä. Guys. Okei. Okay. Ei oikeesti yhtään mitään ollut. Niin oli vähän pettymys. Mihinkään tästä pitää... Ai tänne varmaan. Oot sitä mukana. Joo. Mä oon taas jumittumassa. Joo, tänne alas. Back. Mulla on muutama medkitti. Mä sain itteni täyteen. Täällä on okay. OP patruunoita. Ui! Täällä on medkitti kanssa. Avoittaa vähän hiiliä, jos teillä on. Mulla on yks. Nää merkit kyllä kauheasti hiilaa. No ei. No nalle, mitä nalle laastar hiilaa? Niin. Mihin sitten? Sinne tonne pitäis varmaan juosta tonne. Joo. Siitä vaan. Headcrabbeja. Hey! You're Freeman, aren't you? We got word you were coming. You got here at a bad time. Black Mesa East to Station 6. Do you read? Dr. Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can. Gordon Freeman has returned. Siinä menee muuten aikaa, kun pelataan. Ai niin, joo joo. Siinä menee aikaa, se on yep. Varmaan ehkä ensi kertaa. Joo, ensi kertaa sitten mun puolesta. Mennään airboatille. Get out of here! Headcrabbeja. Biologinen sodankäynti saa ihan uuden määritelmän. Jep. Sen zombikin. Ei enää. Sähköjohto. Mä oon vähän heikossa hapessa. Pystyks mä hiilaan itteni? Tossa on tuplu. Mä mulla on sulle merkittiä. Tossa on bokseja. Varo sitä ovesta tappu henkseä. Joo. Ja mä tuli sähköisku. Yes. Odo mä... Oota! Tää on kyllä hauskan näköistä.
No joo. Se on sähkössä se. Mennään tänne. Mihin suuntaan pitää mennä? Mitä helvettiä? Miten mä en pois jäädä? Noni, täällä on jotain. Siis tää me tultiin täältä. Niin. Me tultiin täältä. Tultiinko mukaan? Joo. Ahaa, hetkinen, eikö jaa, niin joo. Niinpä onkin. Sitä sähköpaikasta pitäis mennä. Mites tästä mennään? Älä osu. Okei, mä koitan. Ja voitte yrittää räjäyttää. Tai esteitä. Tuo vaan, sitä pääsee kun vähän kiemurtelee. Ouch. Toi sattu. Tuli tykistöä ammus. No olis kun pääsee. Mä lagaan nyt vitus. Mä lagaan ittomin kuolias kohta. Show up. Got this airboat all gasped and ready to go. It's gonna be tough dodging civil protection out there in the open, but drive hard and you'll make it. You'll find more help up at station 7. Eiköhän me kolme malta. It's the old red barn. Kaks sivulla yks ohja. Fire up. Mutta hei, pitäisikö varmaan lopetella niin ensin? Jep. Joo, tehdään silleen niin. Minkään vaan kyytiin. Better get going now. Pela. Ha! Fire! No! Niin lopetellaan. Joo, lopetellaan. Mä vaan ajattelin ajaa yes. Seuraavaan tason vaihtoon. Niin joo, testataan toi samalla toi boltti, että... Aatte saatte omanne. Ei kun jaa meillä on omat. Aika cool.